selkeästi nyt Tuto on ottanut kiekon hallinnan. Seuraava hyökkäystä käynnistää sitten Sirkiä. Viime kauden Jokerissa palautu Sirkiä pelaa kiekko päätyy ja sitten kiekko tuleekin vähän yllättävästi siihen maalin kulmille ja pääsee yrittämään Sirkiä siinä maalintekoon, mutta hienosti Helomaa pitää etukulman kiinni ja samassa maalikin siirtyy pois paikalta. Hän pelaa tällä kaudella sitten HPK:ssa ja toiseksi paras pistemies Santeri Hartikainen siirtyi sitten pysyvästi Helsingin IFK-riveihin, kun syntyy tämän ottelun avausmaali. Pelattu on 11.22, Tuto siirtyy 1-0 johtoon. Maalin tekijä on pelaaja, jota todellakin kehoitin seuraamaan. Se on Miku Ronkainen. Sokkona yksin ei kannata useampaa. Kiekko vantaalaista lähtee vastaan lähtee hyökkäämään, joten ottaa uudemman vauhdin. Lopulta Forsblom sitten pääsee hyökkäysolle ja siitä sitten rakentuu Tuton seuraava paikka. Ja seuraavakin tonttia tulee, Forsblom pääsee itse yrittämään, mutta pelaa sitten päätyyn. Ja löytyy. Haarti pakin tontilta kiertää maalia. Ja sitten menee pienestä kulmasta. Ottaako se vielä siellä kimmokkeen mahdollisesti Tuto puolustajista, kun kiekko on repussa ja peli tasoittuu 1-1. 15.49. Helman rauhoittaa sitten omallisen taakse Lehtiselle. Helman menettää kiekon Miku Ronkaiselle. Ronkainen, joka yhden maalin tässä ottelussa on tehnyt. Pelaa sitten viivan kautta. Tällä kertaa Henri Hiatalan toimitus menee vähän puoli varkain omille ja sitten rakentuu paikka ja peli on tasan 2-1. Kari Forsblom on siellä takakulmalla odottamassa, kun Miku Ronkainen antaa nätin syötön. Viimeinen peliminuutti on käynnissä, kun Tuto siirtyy 2-1 johtoon. Mutta Rautinen jousi kiekkoon. Sitten Forsblom antaa ohjuria. Ja Rautinen mailansa hieman saa väliin. Helomaa kestää. Kunnes sitten tulee hieman huolimaton syöttö ja lopulta sitten sinne pääsee Santeri Peltola lähtemään alivoimalle nostamaan hyökkäystä ja alivoimalle jopa pääsee pienestä kulmasta laukomaan. Ja mitä siinä tapahtuu? Kiekko vantaa, kun 3 sekuntia on jäljellä, tulee tasoihin 2-2. Oho, ja mitä ihmettä? Nyt täytyy ihan ihmetellä, että mitä siinä Tutoleirissä oikein tapahtuu. Tuolta sanotaan, Ivan tuntumasta lähtee Topi Vuoren laukaus. Se menee kuitenkin aika kirkkaasti ohi. Sitten Vuori Samu Markkulan kanssa. Kiekko viivaan ja maalin eteen toimitetaan ja kiekko on lirua siinä jo maaliin, mutta Emil Vuorio näkee tuon ja ennättää estää tuon juuri viime tingassa ja sehän harmittaa siinä Niklas Nordgren ja nähdään tämä tilanne uudestaan, kun me on vastassa tässä aloituksessa. Forsblom voittaa aloituksen ja siitä Tutokiekon hallinnan itselleen saa. Forsblom pelaa hyvän syötön sinne Reinille. Reini pääsee laukomaan, mutta ohi menee. Seuraava tilanne ja poikittaissyötöstä Tuto iskee kiekon maaliin. Tuto siirtyy 3-2 johtoon. Maalin tekijänä on numerolla 71 Oliver Tuukkanen. Ronkainen on ollut kyllä tehokkaalla pelipäällä heti uudessa seurassaan. Ja sitten syntyy tuttu yritys, mutta tällä kertaa siihen pelivälin, että sen verran paljon tiellä, että Bernardi Helmanin laukaus ei maaliin saakka mene, mutta tämä laukaus menee! Tilanne pelataan loppuun saakka ja kiekko Vantaa tasoittaa 3-3. Maalin tekijänä on Peeti Kuhta numerolla 47. Ja tehopisteitäkin kasassa 336. Juha Rautiainen voittaa Tutolle hyökkäysalueen aloituksen ja siitä sitten seuraavaa tilannetta rakennetaan. Maalin takaa tulee syöttöä maalin eteen, mutta tällä kertaa tuohon Oliver Tuhkaisen syöttöön ei löydy, kun sitten tapahtuu jälleen karmeita ja katsokaa miten jää makaamaan Emil Vuorikin sinne jään pintaan, että kun oi. Jälleen kerran tulee karmaisen moka ja tällä kertaa Olli Maansaari siirtää kiekko Vantaan 4-3 johtoon. Pentu pääseekin nostamaan hyökkäystä. Tullaakin ja siitä tuessaankin paikkaa, mutta laukaus on vähän löperönlainen ja
nousee yli maali. Santeri Virta kamppailee päädyssä, mutta Jarkko Vantaa kamppailee entistä tehmin. Ja siitä sitten pelataan jo läpi ajo tilanne ja kiekko on maalissa. Kiekko Vantaa siirtyy 5-3 johtoon. Se on nopeasti pelattu vastahyökkäys. Ja siitä kiekko maalin ja maalin tekijä on 26 Okko Kangasniemi. Juha Rautiainen pyristyy aloitukseen ja voittaakin aloituksen Tutolle vuorella viivasta. Vuorella pääsee uudemman kerran, lähtee laukomaan. Siihen heittää Olli Mansaarin väliin ja sitä kautta kiekko Vantaa pääsee kiekkoon ja lyö kiekon tyhjään reppuun. Kauan ei tarvitse Tuton pelata ilman maalivahtia, kun pystyy pelaamaan siihen vierille Forsblomille. Forsblom pääsee kulmasta pois. Lähtee hakemaan kääntölaukoista kiekko. Sitten vähän onnekkaasti oman pelaajan tavoittaa. Ja Elias Koponen kaunistelee numeroita nyt sitten 4-6. Päädyssä kovaa kamppailua kiekosta. Forsblom, tehomies, samalla ottaa Tuto jälleen maalivahdin pois. Viivaan vuorelle. Vuorelle laittaa sitten vasemmalla lailla, kunnes saa sitten kiekon takaisin. Sitten vuoron lauko ja laukoakin kiekon maaliin. Tuto on tullut maalin päähän, kun 31 sekuntia on jäljellä. Maalintekijänä Jesse Vuorela. Ja se on aika lailla tarkka sijoitus, voisi näin kuvailla tätä laukausta. Kiekko Vantaa purkaa. Maalin tehnyt Vuorella, käy hakemassa sen. Avaa sitten keskialueelle. Tuto ei oikein keskialueelta tunnu pääsevän yli. No lopulta päässäänkin hyökkäysolla. Pelikellossa on enää 12 sekuntia jäljellä, kun kiekko on vantaalaisten päädyssä. Seuraava tilanne, ja siinä tuleekin säppinä. Ja hyvän torjunnan nyt esittää Elomaa. Ja selvittää tilanteen, kun 4 sekuntia jää jäljellä. Siinäkö oli se paikka tulla vielä pelissä tasoihin? Huhujaa. Uudella viittä vastaan vielä haetaan ja 5 sekuntia on aikaa. Kari Forsblom vastaan Olli Mansaari. Aloituksessa aloitus maalivahdista katsottuna vasemmalta puolelta. Tasan aloitus ja tällä kertaa Mansaari on etävämpi. Kiekko tuonne, kiekko Vantaan maalin eteen. Maalin taakse tulee, vaikka tuleekin, mutta tällä kertaa Helmaa torjuu ja selvittää tilanteen. Päätössummeri soi. Se päättää tämän ottelun numeroihin 5-6. Ja tämä päätöserä sitten Kiekko Vantaan nimiin 3-2, joten päätöserässä peräti 5 maalia ja koko ottelussa 11 maalia, joten melkoinen ilotulitus mestiskauden aloitukseksi.